heillä on aseet, heillä on tahtoa. Valmiina. Paikoillanne. Hobson saa! Aurinko lähti aggressiiviseen karvaukseen vasemmalta. Katsotaan riittääkö se. Hilperit heiluvat. Tappojat tulee. Mitä ihmettä täällä tapahtuu? Kyllä täällä erinomaista työskentelyä vähän siellä täällä. Kumpikin voitti osansa. Ja vielä on. Matsi jatkuu. Yksi ajankaarti kautta Vainkainen tuloksella. Ja Alter Ego vie ensimmäisen erän. Vaihtakaa puolia, kiitos. Vaihtakaa aloituspaikkoja. Ihan millin tarkkaan enää vähän hipas. Alter Egolle. Sekoitin niitä siihen. Best of 3. No niin, ja sitten toinen erä. Onnistuuko Alter Ego viemään tämän vai mitä tapahtuu? Onko Alter Ego valmiina? Jee. Onko Vainkainen Deluxe ajankaarti valmiina? Valmiina paikoillanne. Matkat satkahaa! Vähän varovaisempi alku vähän siellä täällä. Keihänsylin juoksu, erittäin onnistunut sellainen keskikentällä. Kaikenlaisia asioita tapahtuu, ajankaartia on vielä, Vainkaista on vielä, Alter Egolaisia on 1 vastaan 3. Pärjääkö tässä tilanteessa enää? Voi ei, mitä tapahtuu? Ja sieltä oikein kolmannen erän. Vaihtakaa puolia, olkaa hyvä. Paikoillanne, taistotkea. Taas suhteellisen varovainen lähestyminen ja keihäisiin juoksu. Ja erittäin huikaisevaa toimintaa, mutta toisella laidalla pyörittää Alter Ego, toisella laidalla Vainkainen Deluxe ajankaartin kerran. Mitä ihmettä tässä tapahtuu? Nyt on vielä kaikenlaisia hyppejä on jäljellä. Siinä oli nätti. Alter Egolainen. Alter Ego on viimeinen. Kuolleista ja siirtyy jatkoon. Hyvin otti tehdään tosi nätti. Valmiina paikoillanne. Menkää! Vanhat koululaantavat on oikeasti yhdysvaltaista digitaraa. Hyvin sitten. Noin, siellä oli hyvä piste. Kyllä kun meni hetken aikaa suu jäi auki, niin en pystynyt edes juontamaan, koska se oli niin näpsäkkä. Ja Keravan Mafia vie selvin numeroin ensimmäisen erän. Vaihtakaa aloituspaikkoja! Toiseen päätyy hyvä Kerava, jotain hyvää Keravalta sittenkin tulee, yes! Mutta siellä on kuitenkin rautatieasema ja monia muita tärkeitä palveluja ihmisille, jotka asuu Keravalla ja haluaa sieltä pois. No niin, onko Keravan Mafia? He ovat oikealla paikalla, mutta ovatko he valmiita mittelemään lisää? Hyvä, kun kaikki tuli tähän varjoon, mutta se aurinko kiertää tuota esille. Näyttää hyvältä. Ulfnarilaiset, oletteko te valmiita ainakin suunnilleen? Toi yläkenttä, niin sen päädyssä vai? Vielä vähän hierotaan, mutta nyt valmiina paikoillanne. Tehkää joku vihainen rynnäkkö tai muita nokkelia peliliikkeitä. Siellä päästetään, kyllä sieltä onnistuu. Oi! Kyllä, hienoa pyörittelyä. Vielä matsi jatkuu, mutta pärjääkö yksittäinen ulfnarilainen? 3 keravalaiselle ei valitettavasti pärjännyt tällä kertaa. Keravan Mafia etenee jatkoon. Ready, set, go! Oli hyvin pettynyt. Armor like gold!
Ja siellä tuli yksi ulos ajo hirvittävää pyöritystä, mutta vielä matsi jatkuu. Vanhainmaalaisia on jäljellä. Ainakin yksi puolijalkainen. No niin, ja 2 vanhainmaalaista on vielä hengissä. Oli hetken aikaa hengissä. No niin, viimeinen dueli. Miten sodassa? Ei. Beautiful. Kaunis pisto suoraan selkälihoihin. Please change starting positions. Vanhainmaa vei äskeisen juuri ja juuri. Aivan kalkkiviivoille venyneessä jännitysnäytelmässä. Vanhainmaa, oletteko valmiita? Olette rykelmässä. En paheksu, mutta ihmettelen. Ei ole pakko olla. Saa olla. Jalpamaa. Mountain Goats, are you ready? Vapaa Vanhainmaa. Then ready, set, banzai! Ja siellä kauniisti vuohet tulivat oikealta läpi. Onnistuneella keihästyöksentelyllä. Mitä tapahtuu seuraavaksi? 2 vs 1, 2 vs 1. Ja sieltä saatiin kypärästä oli kerrankin panssaripisteestä hyötyä. Ja yksi vanhanmaalainen juoksi vielä ulos. Mountain Goats vei tämän erän. Laitetaan vielä kerran aloituspaikkoja. Please change starting positions once more. Tämä on niin tiukkaa, että minuakin jännittää jo hitunen tuskan kyynel tuttuu silmäkulmastani, kun mietin millainen tunnemyrskyn vallassa nämä aikamme atleetit joutuvat olemaan. Koska suomalainen toppaaminenhan on semmoista niinku just näpytellään niitä osuumia. Mountain Goats, are you ready? Ulkomailla se just kun sillä pitää olla oikeasti voimaa, että se lasketaan se osuus. Joo. You seem to be ready. Vanhainmaa, oletteko valmiita? Jos se nyt ei saa olla semmonen... He ovat aina valmiita, no! Antaa mennä! Ja sieltä tuli jonkin läpijuoksu. Jossain määrin vaihtelevin tuloksin. Oi, siellä se on kunnon sivallus päähän. Muistakaa katsoa voiman käyttöä. Ja nytkin kosketus riittää tappamaan painottoman kauniin miehen. Ai, vielä matsi jatkuu. Vanhainmaalla on hyvät asemat. Rajoja puuttuu, mutta se ei haittaa. Ja sieltä pätkytettiin. Eikö se oli vielä? Kyllä pääsi koloon. Mä oon nyt katsonut taas, kun niitä olisi mennyt ohitelijoinkin. Se olisi saanut kaikki. Siellä ihmetellään, mutta näyttää hyvältä. Jesse. Valmiina paikoillanne. Pätkittäkää! WhatsAppissa oli just, että Jonille... Hyvä John, sinä pystyt siihen. Minä uskon sinuun. Oi, mitä tapahtuu? Siellä puukotellaan. Vaikka millainen... Oi, ja siellä yhden keihän huono puoli kävi ilmi. Vielä matsi jatkuu. Etelä-Imperiumia on hengissä. Alteregolaisiakin on hengissä. Ikävän monta yhdelle ihmiselle kannettavaksi. Ja sieltä loppu. Huipettumana tuli isku. Valmiina paikoillanne. Keskikaavakilpi viekkoilkaa! Mä hyppäsin sen kulmaan ja pompin sinne silleen, että minä olen numalassa, minä rielun tässä. Oi, mikä pyllypiikitys! Siltä John Helinin keihäs löytää kohteensa. Hyvin hatarassa ja hämärässä tilanteessa. Ja siellä vielä Saiko jalan siitä? Käsittämätön suoritus. En olisi koskaan usko, että heittokeihällä voi tehdä. Eli Imperiumi otti tämän erän. Joten vaihtakaa vielä kerran aloituspaikkoja. Paisee sen, kuka etenee jatkoon. Voittakaa ne. Nopeasti. Kuinka monta heittokeistä mahtuu säkkiin? Vastaus on enemmän kuin tarvitset. Kyllä mä tarviin miekan. Täällä on hävinnyt miekka. Voi ei.
Astele miekka sinne. Noniin, päivänhoitaa. Aion varastaa tuon vitsin. Valtakunta miekasta! Jee! Hän sai miekan! Mikä? Ei se. Onko Alter Egolla riittävästi miekkoja? Ihanaa! Onko Etelän Imperiumilla riittävästi miekkoja? Ottakaa pari lisää sitten, jos tarvitsee. Valmiina, paikoillanne. Hopparaa! Ja eteneminen on vahvaa. Siellä haetaan laidassa kilpeä pois. Ja uskomatonta tikkaamista tapahtuu siellä täällä. Mitä täällä tapahtuu? Siellä on vielä ei, ja siellä... Kyllä! Ai hetki, mitä ihmisiä tapahtuu? Senä kentällä tässä yhteydessä. Alter Ego etenee jatkoon. Ready, set, go! Mä just kerkis. Mikä Aaker silloin antoi toisen lainan ilmaiseksi, vaan siellä tapahtuu erilaisia turvaamisia. Parvi juoksee, Parvi kiertää, Parvi kikkailee. Ampuu yhden kerran kuoleen. Kaikki kuolevat, mutta Parvi voitti ensimmäisen erän. Ready, set, go! Vihainen rynnäkö ja tapahtuu mystisiä asioita, mutta mestarin terä ei vapise. Herra paratkoon, kukaan koskaan näin käytettävän noin. Merkatkaa tämä animehen päähenkilö. Päähenkilön taustatarina, olen varma siitä. Ja Harhamain Parvi etenee jatkoon. Jebuje, valmiina paikoillanne, patukoikaa! Ahna sporttisen tytösiä voi ottaa mukaan, mutta ei kyllä Markko. Vaikka onkin ahna sporttinen, mutta ei ollut tyttö. Yes. Oi! Ja Keravan Mafia jää viimeisenä kentälle. Vaihtakaa aloituspaikkoja, kiitos! Epäilemättä. Minusta tuntuu, että siihen ei riitä kyllä minulla mielikuvitus. Pussipää. Nee. Se on kyllä ehkä semmonen tilanne, että se pussi pitäisi laittaa omaan päähän. Pussi omaan päähän. No niin, keravalaiset ovat seisoskelemassa pellon laidassa. Ovatko he valmiita? Eikö se ole joku erinomaista. Alter Egolaiset seisoskelevat pellon toisessa laidassa. Ovatko he valmiita? Oivallista. Valmiina. Paikoillanne. Taiselkaa! Erittäin taitavaa keihästyöskentelyä keravalaisilta siellä. Yrittää pyöritystä. Kun saa useampi pitkä kapula hutkii, niin siinä on paha tehdä mitään. Ja Keravan Mafia vie aivan selvästi tämän erän. Voi joku. Joten Keravan Mafia etenee kultaa. Harhainmaa aloittaa Hitusen rykelmästä ja he ovat ilmeisesti valmiita. Harhainmain Parvi on valmiita. Valmiina paikoillanne. Taistelkaa! Harhainmaa lähtee vahvasti yhdeltä puolelta, mutta levittää Hitusen toiselle puolelle. Polvi jätkä hakkaa yhtä. Toivottavasti kukaan ei kompastu kehenkään. Hirmuista pyöritystä siellä täällä. Selkään tulee ja Harhainmain Parvi vie tämän erän. Tää on Petra siellä. Harhainmaa laittaa urhoollisesti vastaan, mutta pyörityksen määrä oli melko paljon. Kyllä ne alkaa hiljalleen ole, varsinkin jos tässä on mukavaa voittaa. Lousina, Tulee semmonen... valmiina, paikoillanne, patukoikaa! Molemmat ottaa tilaa haltuun ja yritys osumia perille. Tuplaa tulee, päät pyörivät villisti. Mutta kyllä Harhainmain Parvi on tilaisia kohtamisia eri puolilla ja etenee kulta-otteluun. Ei oo.